Morjesta vaan tänne YouTuben puolelle. Mutta ehkä tunnistaa joku Instagramin puolelta, eli siellä mä oon monet vuodet jo ollut Jaktstun nimellä. Mutta ajattelin, että kokeillaan tällaista filmauskokeilua nyt kans tänne YouTuben puolelle. Eli tässä ei ole mitään punaista lankaa tänään. Kokeillaan vaan kuvailla, laitetaan ulos mitä tästä tulee ja se on sitten sellainen. Ei oteta stressiä siitä, että minkälaista jälkeä tulee, mutta omaksi mieliksi vaan nyt, että saa vähän kuvailla, saa tästä kokemuksia ja katsotaan sitten, olisiko tää mukavaa touhua ja mitä te tykkäätte ja kannattaisiko tätä jatkaa. Mä tulin metsästysmaille ja nyt olisi perjantai-iltapäivä, kello on noin 4, niin mä oon tullut tänne hetki sitten ja tuolla olisi kaaveet pellossa. Mulla on 12 tuollaista Final Approachin full body kaavetta maalattuja. Ne on toiminut todella hyvin ja ajattelin, että kyllähän ne tänäänkin varmaan toimii. Niin lähdetään kokeilemaan ja kuvastaan kyyhkyä tästä pellolta ja katsotaan onnistuuko. Ei ole vielä lintua näkynyt taivaalla, että ehkä ne olisi tuolla kauempana lepopuissa vielä ja tulee vasta sitten vähän myöhemmin tähän. Että katsotaan nyt saadaanko yhtään mitään, mutta kyllä tossa oli, kun mä tänne tulin, niin langoilla istui sellainen 10 kyyhkyä ehkä. Ja justiin tästä, tää pelto on puitu keskiviikkona, eli 3 päivää sitten. Niin, 2 päivää sitten. Niin. Mä veikkaan, että kun täällä ei oikein muualla ole puitu vielä, niin tää voisi olla sellainen, joka vetää puoleensa. Mutta jää nähtäväksi, että mitä tuleeko. Jotakin tilannetta olisi tarkoitus ottaa kans tuolla shotcamilla talteen ja toivotaan, että päästään jotakin tiputuksia vielä näkemään. Niin siihen tuli kyyhky ja kartta pois sitten. Tuo oli aika lailla haulikko hollilla. Nyt vähän meni tähän räpeltämiseksi tämän kameran kanssa. No, yksi tilanne vasta, mutta sentään tuli lintua. Tuohon se, kyllä ne vähän kiinnosti, kun kerran tuli tuohon langalle katsomaan. No nyt en nukkunut, mutta enpähän mä saanut kameraa päällekään, mutta nyt siellä olisi kyyhky pellossa. Käydään hakemaan pois. Ensimmäinen saalis. No tässä vaiheessa huomasin, että noi kyyhkyn kuvat oli vähän turhan lähellä mua, niin mä lähdin sitten niitä muuttamaan. Eli pistin noita lähimpiä kuvia tonne hetken matkan päähän, että mä saan ne linnut sinne sopivalle hollille, että ei ne tule ihan syliin asti. Että tossa lähimmät oli ehkä 10 metrin päässä ja tää ensimmäinen meinasi tulla ihan syliin kiinni, niin vein kaaveparveen hieman taaksepäin. Siinä toivossa, että tilanteet olisi sitten ja hollit vähän maltillisemmat siinä, että ne ei tule liian lähelle, mutta pysyy sopivana. Joo, tässä nyt vaan taas istutaan ja odotellaan, että jotakin tulisi. Ja mähän voin esitellä lyhkäisyydessään pyssyn, millä mä nyt mettästelen tosiaan tässä. Eli meillä on
Beretan 694 Sporting pyssy, eli täysverinen ratapyssy. Ja mä oon tällä nyt ampunut pari kautta radalla ja talvella teetätin tähän mittaperän, joten siksi on täälläkin mukana. Mä oon tottunut tällä nyt ampumaan. Ei sillä väliä, onko se rata vai metsästyspyssy. Sillä ammutaan mikä tuntuu hyvältä. Merkistä huolimatta, että se mikä sulle sopii hyvin, millä sä harjoittelet. Tässä tuli justiin 2 kyyhkyä yli ja jos ne kävis kiertämässä, niin katsotaan. Nyt muuten tulee suoraan edessä, mutta meneekö tuohon langalle kaverin kanssa? Tulisiko tänne? Katsotaan. Se tänne tulee. Katsotaan. Pääsette näkemään. Noutaja perään. Eli minä itse. Koiraa ei oo, kun meillä on allergia perheessä valitettavasti, niin saa toimia itse noutajana, jos ei ole lapset mukana. Ne tästä tykkää. Täytäis hakees. Pois! Todella kaunis lintu. Katsotaas. Kylläpä on kyyhky hieno riistalintu arvostan. Todella hyvä ruoka sitä paitsi. Tuo kaveriksi ja jatketaan. Kolme kyyhkyä on tosiaan nyt iltapäivän saalis. Tosi huonosti on lentänyt, ei tästä ole niinku ohi edes mennyt mitään näiden lisäksi mitä mä oon ampunut. Että en tiedä missä on kyyhkyt. Kurkia tuolla lentelee ja ne ainakin pitää meteliä, mutta veikkaan, että eikö tästä nyt vielä jotakin edes lentäisi tässä illan mittaan. Ja tuolla toisella puolella, niin katsotaan saako se napattua kameralle. No vähäsen. Siellä näkyy sateenkaaret on se. Tuolla vissiin on vähän kauempana huonoa keliä, mutta täällä on ihan mukava istua. Vähän viileä täällä on varjossa, kun pitkään istuu, mutta vähän evästä syöty ja ihmetelty. Mutta jatketaan. Toivotaan, että tulee lisää. No joo, se olisi jahti ohi nyt tältä iltaa, ainakin kyyhkyjen puolesta. Ei ole 5:30 jälkeen lentänyt lintua täällä. Ei missään mitään. En tiedä missä on kaikki kyyhkyt. Silloin 10. päivä, kun mä olin kans täällä, niin kyllä tähän aikaan tuolla mettän päällä lenteli vaikka kuinka lintua ja tästä niin kuin meni peltoja pitkinkin vaikka mitä, mutta nyt on ihan tyhjää. Jokunen hassu varis menee joskus, mutta ei muuten. En tiedä. Odotellaan tässä nyt syksyn mittaan, jos lisää tulisi, että tuolla nyt näytti olevan jotakin naakkaa tuolla ainakin, mutta ei oo kyyhkyä nyt, en tiedä. Kerätään kamat kasaan ja mennään tuonne ojan varteen sitten tähän katsomaan iltaselle, että tulisiko sinne pelto-ojaan jotakin sorsaa sitten vielä illaksi. Niin on siinä ainakin jotakin tekemistä. Kerätään kamat kasaan ja mennään jatkamaan.
kuva ja paikan vaihto. Kokeillaan nyt tällaista. Mä en ole aikaisemmin kokeillut pyytää sorsia pellolta, eli sorsan peltopyyntiä. Tiedän, että tähän ojaan niitä tapaa joskus ehkä laskee. En tiedä, onko täällä nyt yhtään mitään vai ei, mutta kokeillaan. Eli pistin tuonne piilon repun ja kamat ja sitten tähän 20 metrin päähän. Tässä on mulla sitten sorsan kuvat. Ihan tavallisia mitä nyt veteen heittelee ja mä pistin tänne vaan seison. Katsotaan nyt, että toimiiko. Sitten on vielä tuo robotti. Koitetaan nyt pillillä vähän näitä houkutella sitten, jos jossakin näkyisi jotakin. Sittenhän sen näkee, että toimiiko vai eikö toimi. Ja onpahan ainakin kokeiltu. Itikoita täällä on ihan todella paljon. Mutta kyllä niiden kanssa pärjää. Ja mäpäs voin näyttää teille miltä tää näyttää tää mun mesta täällä nyt illalla. Eli täällä menee peltojen keskellä tänne vähän isompi oja ja täällä on sitten peltoaukeita ympäriinsä. Ja tuohon sitten kuvat. Ei muuta kuin kokeilla ja katsotaan onnistuuko tai lähdetäänkö sitten mökille. Lykkäs aika kovan sumun tänne ja alkaa pimeä olemaan. Täällä vielä näkee on ns. Ampuma-aika sorsalle, mutta eipä täällä ole. Yksi sorsa tuolta tuli ojaa pitkin hetki sitten. Niin paksu sumu tosiaan, että mä en sille kerinnyt mitään, kun se kaarto pois tuosta. Mutta kokeillaan huomenna aamulla uudestaan, että mitä se sitten onkaan. Pakataan kamat ja lähdetään kotiin. Nähdään huomenna. No niin, tää oli valitettavasti nyt tällainen jahti, että vuorokauden yritin kyyhkyä tässä settiä ja sorsaa omilla mailla, mutta ei vaan oo. 3 tilannetta mä sain kyyhkylle ja ne kaikki mä hyödynsin. Eli ne lihat on tallessa ja nyt saadaan pakata auto ja lähteä kotia päin ja katsotaan sitten minkälainen se seuraava jahti on ja tuleeko videoita lisää vai oliko tää tällainen kerran kokeilu, että laittakaa kommenttia, ei tää nyt mitenkään pitkä ollut, että yksi tiputus taisi jäädä kameralle ja ei siinä. Kokeillaan ja laittakaa tuohon alle, että kannattaako jatkaa tai lyödäänkö tää kerrasta poikki. Kiitti seuraavaan kertaan. Moro!